No niin, tervetuloa tänne kolmannelle TBT-luennolle. Ja tänään meillä on aiheena, jos lontoksi sanotaan väärin murtain, niin TPIC-taidot. Eli teknologiataito, oppiminen ja opetus. Tuolla loppupuolella tullaan tuonne T-pakki-hommaan, mutta lähinnä lyhyesti ja pienekkäästi on kysymys näistä härveleistä ja härpäkkeistä. Ja varmaan vakuudeksi toin tänne iPadin salakun. Tuossa loppupuolella mä teen teistä kaupparatsuja. Pistän teidät markkinoimaan pikkusen opetusteknologiaa toinen toisille. Mutta mennäänpä ensin pikkusen pakollista epistolaa läpi tässä. Voi että kun tämä on tämmöisiä nämä härvelin, mutta sitähän tämä nykyaika teettää. Eli vähän jo puhuinkin tuossa aiemmin siitä, että kannattaa suhtautua teknologiaan opetuksessa, on se sitten mitä tahansa, tervetuloa torppaa, niin sillä lailla, että kääntelee tai laittaa, annostelee sitä teknologiaa, on se sitten tabletti tai joku sovellus tai ihan mikä tahansa, dokukamera tai muu, niin sillä lailla niin kuin pippurimyllystä laittaisi pihvin päälle pippuria tai suolasirottimesta laittaisit suolaa. Toiset tykkää maustaa voimakkaammin ja toiset sitten vähän miedommin. Tämä oivallus tuli joltakin teknoryhmän tyttäreltä viime vuonna harjoituksissa. Oli sellainen vertauskuva kuin pippurimylly. Mä ajattelin, että tuohan on hyvä ja nappasi sen menemään. Mutta mikä on teknologian rooli tosiaan tässä pehmeiden taitojen viitekehyksessä, mistä viime kerralla puhuttiin? Eli sehän on tuolla tuo kohta 7, tuo TBT-taidot ja oppiminen. Ja siinäkin tosiaan sillä lailla, että toiset maustaa voimakkaammin chili-ystäviä ja toiset sitten miedommin. Mutta ihan kertauksen vuoksi ja alleviivatakseni sen, että ei tämä teknologian tuotu oppimisen maailma ole mitään välinetykitystä, niin se on todellakin tuolla alisteisena ja siellä on paljon muita kategorioita, joita tämä teknologia sitten tukee. Kuitenkin sellaista ajatteluprosesseja tai työskentelyä tai... No... Tuolla se pippurimylly olla möllistelee sitten tuolla pehmeiden taitojen puolella, kun viime kerralla tätä vaakaa paineltiin, niin siellä on tämä TVT-pippurimylly sitten yhtenä pehmeänä taitona. Ja toisella puolella kovana taitona on vaikka matematiikka tai sieltä joku yksittäinen juttu tai vaikkapa lukemaan oppiminen tai mitä nyt näitä tämmöisiä on. Mutta anyway, tuolla se on paikalla. Se on sinällään sääli, koska nyt esimerkiksi tämä luentohan voisi olla aivan oivallinen tilaisuus käydä läpi APSilta, että minkälaisia hienoja systeemejä ja muita on kehitetty. Mutta tuolla se on nyt omalla paikalla, renkitalous. Oho, nyt tuli taas tämä pakollinen viiva, siirretään. Täällä on herra Jeremy Rossell sanoo, että... Siitäkin lähtee tämmöinen viiva. Se kyllä tämä tekniikka ihmeellistä. Mutta herra Jeremy Rossell tuolta lämpimämmästä päästä maailmaa, Kaliforniasta tuumaa, että teknologia ylipäänsä on tulossa luontevaksi osaksi meidän toimintaa. Enää ei tarvitse ajatella, että se on joku semmoinen erityinen lisä, että meillä on joku älytaulu tai meidän koulussa on nyt tabletteja, vaan se on semmoinen niin kuin meidän ekaluokkalainen keskimmäinen lapsi sanoi, että isi, meillä oli tänään tableteilla tekemistä, se oli kyllä erillinen siinä heidän oppimiskontekstissa, mutta anyway, heillä oli tabletteja. Isi, me tänään tehtiin tableteilla. No mitä te teitte? Meillä oli semmoisia pelejä, semmoisia matematiikkapelejä ja muita, ja sitten yksi poika sanoi, että ne on ihan lällyjä, koska näissä ei ammuta eikä ajeta, ja sitten se joutui jälkkäriin ja muuta vastaan. Mutta anyway, se on lapsille aivan semmoinen luontainen juttu, niin suorastaan ilahtuu, että nyt sitä on. Mutta edelleen tässäkin tapauksessa tabletit on semmoista uutta teknologiaa siellä luokanopettajalle, niin että hänellä on siellä semmoinen TVT-yhdysopettaja, samanlaista opettajaa opastamassa ja kouluttamassa. Ja se on pari tuntia viikossa siellä vähän niin kuin entisajan ATK:ta. Mutta sitten kun te olette työelämässä, niin teknologiasta on tullutkin tämmöinen aivan...
kertakaikkiaan ihan korea juttu siinä aivan normaalissa opettamisessa ja vuorovaikutuksessa siinä yhteisössä ja meningissä, missä te elätte. Eli me nyt siirrytään aivan vaniikaa syöntiin ja muuhun loikkaan. Mutta se on tärkeää, kun mietitään teknologiaa koulussa tai vaikka kotona, mutta ennen kaikkea koulussa. Niin kuin te huomaatte tässä tunnin loppupuolella, kun teistä tuli kauppiaita, niin tehdään sinne opettajahuoneeseen ja alkaa yhtäkkiä tulla niitä salakkuveijoja, jotka haluaa kaupata teille vaikka mitä uutta ja modernia välineistöä. Niin se aika usein saattaa tulla semmoinen, että teille myyjä suut ja silmät täyteen tavara. Eli oppimisen peruste, itse se varsinainen tekeminen ja sitten tämmöinen haippi kannattaa erottaa. Se on sinällään aika hankalaa noin äkkiseltään siihen päästä, mutta se on hyvä tiedostaa, että se varsinainen oppiminen ei välttämättä tarvitse kovin kummosta teknologiaa. Esimerkiksi professori Teemu Leilonen Aalto-yliopiston medialaboratoriosta sanoo, tai kirjoitti omassa blogissaan, hänkin pitää sellaista oppimisen tutkimusryhmää, oppimisen tutkimusryhmää, niin kirjoitti sillä lailla, että älkää ostako älytauluja ja tabletteja vielä, vaan ostakaa vihkoja ja kyniä ja muita. Mä että nyt on Teemulla kyllä palannut sulake, että hän on kollega, mutta sinällään ihan vissi perä, että hän ei tarkoittanut tietenkään niin provokatiivisesti sitä, mutta se oli semmoinen huomautus, että ei kannata ihan ratsastaa siinä ensimmäisen aallon harjalla. Eli pitää erottaa tuo varsinainen ydintehtävä ja sitten se erilainen haippi ympärillä. Ja tässä on oikea huoneen taulu, tämä taas Jeremy Rossell tuossa laukoo totuksiaan tuolta Kaliforniasta. Monta sivua tämä artikkeli on pitkä tuolla Journal of Computer Assisted Learningissa, mutta ainoa, minkä mä sieltä poiminut semmoiseksi, joka on seurannut vuosia itsellä mukana, on tuo Simple Tools, Rich Pedagogical Practices. Eli väline voi itsessään olla jotakin hyvin luurankomaista, yksinkertaista. Esimerkiksi pelkästään käyttämällä kameraa kuvien kuvaamisen ja videon kuvaamisen. Se ympäri voi rakentaa vaikka minkälaisen kokonaisuuden. Ei välttämättä, ei tarvitse olla tingeltangeli ja vilikkuva ja väläkkä. Eli jos totta hyvin köyhässä kunnassa, vaatimattomalla budjetilla toimivassa koulussa, niin kuitenkin te pystytte hyödyntämään ihan pedagogisesti mielekkäällä tavalla niitä käytettävissä olevia välineitä, mitä teillä on. No, kuitenkin se vallittava paradigma, missä me eletään, vaikka kuin haluttaisiin käyttää, vaikka minkälaisia välineitä, on kuitenkin tämä, joka lähtee jo tuolta Kelanaahureiden aikakaudelta. Eli kuluttaja on mediasisältöjen vastaanottaja. Apple-vehkeet on oikein malliesimerkki siitä, että niiden se käyttöliittymä ja logiikka on tehty semmoiseksi, että iTunesin kautta siirretään tavaraa, tai luetaan, tai kuunnellaan, tai katsellaan. Sitten kun ryhdytään tuottamaan matskoja, niin sekin on mahdollista, mutta siinä tulee äkkiä erilaisia jännittäviä kiemuroita ja systeemejä. Mutta sitten kurkataan, mitä herra Jim Slotta sanoo tuollaisen Design Grand Challenges in Technology Enhanced Learning -kirjassa kommenttipuheenvuorossa. Niin tämähän nyt on varmasti meille kaikille jo enemmän tai vähemmän itsestä selvää, mutta se nyt on mustaa valkoisella. Eli yhä enemmän sekä opiskelijat, oppilaat, että tavalliset ihmiset näkevät netin sellaisena paikkana, ja ne tuotetaan sisältöjä, eikä niinkään imetä itselle, vaan kulutettavaksi sisältöä. Eli tuotetaan, rakennellaan, värkätään erilaisia juttuja. Täällä on aika hämärää, mutta ei se mitään. Me kaikki kohta nukahdetaan, pitää painaa. Ja tässä tulee se ristiriita, mikä on sitten tuolla koulussa vielä varmasti pitkään. On se, että no niin, valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Eli diginatiivi on tämä koululainen, esimerkiksi meidän Eko ja Hilla on hyvinkin tommosia esimerkkejä tuosta diginatiivista. Ja sitten koulu tuolla oikeassa reunassa, minne ne joka päivä kirjat repussa selässä, selkäreppu selässä laahustaa. Siellä on perinteiset mediat käytössä ja sitten koko oppimiskäsitys on lineaarinen, mennään vaihe kerrallaan. Ei se, en sano, että se on paha, mutta se on erilainen kuin sitten näissä nykyisissä lasten ja nuorten maailmassa.
Sitten on paljon vielä tätä ajattelua opettajilla, että minun luokkani on minun valtakuntani. On suljettu luokkahuone. Kyllähän sinne tietysti pystyy vanhemmat ja muut menemään vierailuun, kun asiasta sovitaan ja näin. Mutta ideana se, että se on semmoinen suljettu tila. Ei niinkään sen tyyppinen, mitä taas tässä vasemmalla puolella, kun ajatellaan sosiaalisen median kulttuuria ja muuta, että ollaan laajalti verkottuneita erilaisissa yhteyksissä ja tuotetaan erilaista tietoa ja hyödynnetään hyvin monipuolisesti teknologiaa. Toki eroja on tosi paljon, mutta tämä jaottelu niin on tuo, hitsikä muistaisin, Jyväskylän yliopiston äidinkielen proffa XYZ, joka oli mukana määrittelemässä, mitä on tuo monilukutaito tulevaisuuden koulussa, niin siis he, näitä erilaisia tekstitaitoja ja eroja diginatiivia koulun välillä ja muuta. No, sitten koko ajan käydään tätä keskustelua siitä, että pitäisikö sallia oppilaiden kännykät, tabletit ynnä muut opetuksessa, bring your own devices kouluun. Tässä on yksi pamfletti, itse asiassa Kalevan pääkirjoitus viime vuodelta, kännykä pois oppitunnilta. Ja tässä on tämmöisiä ajatelmia, kun matkapuhelimien yleistyminen on lisännyt levottomuutta koulussa. Ei ihme, että suuri osa opettajista on valmis kieltämään. Tämä oli opettaja, Oulun opettajapäiviltä, opinpäivässä oli. Ei ole ihme, että suuri osa tosiaan on valmis kieltämään. Ja opettajat on tämän pääkirjoituksen mukaan pidemmän aikaa olleet huolissaan työrauhasta. Ja sitten osa syynä PISA-menestyksen heikkenemiseen on pidetty juuri työrauhaa. Ja nyt Kaleva vetää tässä vanhassa pääkirjoituksessa isolla pensselillä yhteyden sitten tämän, että kun on erilaisia matkaviestimiä ja muita esimerkiksi koulussa, niin se vaikuttaa työrauhaan. Läpä sammus siellä. No, sitten on... No niin, nyt se menikin. Tässä ei saa mennä taaksepäin, mutta niin... Tosiaan tämä Kimmo Huttu näki mahdollisuuksia tässä ja syytti koulun työkulttuuria ja muuta siitä, jos tulee työrahaongelmia esimerkiksi näistä matkaviestimistä. Tässä niin kuin äsken sanoin, niin on aikaisemmin ollut kysymys, jota mä en tähän muistanut kopioida, mutta mä ajattelin, että mä sen teille kysyn ja voitte vähän miettiä, että onko diginatiivi koulussa uhka vai mahdollisuus? Ja mitä mieltä te itse olette siitä, että jos ja kun näitä kännyköitä alkaa olla jo ekaluokkalaisilla älypuhelimia, niin voisiko niitä jotenkin hyödyntää siellä koulussa? Vai onko ne uhka sille työrauhalle, niin kuin moni opettaja sanoi ja Kalevan pääkirjoituskin sanoi. Keskustelkaa muutama hetkonen siitä. No, mennäänpäs tuossa pitäisi olla välissä. Demo Scratch. Meillä on aikaa tuossa hetkinen. Katsotaanpas. Voisinpa mä tuossa. No. Noin. Tulossa ihan tässä, sanotaan vuosikymmenen sisällä, niin nythän eletään sitä tekniikkaa, minkä te näette, niin se on jo mainstreamia ja arkipäivää monellakin tavalla kaupallistunut. Mutta mikä teidän opettajauraa aikana tulee olemaan aika isokin mullistus, on tuo niin sanottu oppilaiden tuottaman edudatan visualisointi, tämmöisen learning analytics-työkalun. Tällä hetkellä se on erilaisten tutkijaryhmien ja laboratorioiden pöydällä. Esimerkiksi meikäläisen kollega Jonna Malmberg väitteli viime toukokuussa aiheesta self-regulated learning tai analyzing self-regulated learning traces ja niin poispäin. Eli hänen väikkärinsä idea oli se, että oli tehty tämmöistä multimedia-oppimateriaalia, missä opiskelija pystyi alleviivaamaan, tekemään muistiinpanoja, pikkumuistioita ynnä muuta tähän oppimateriaaliin. Ja kaikki, mitä siinä oppimateriaalissa tapahtui, tallentui sitten koneelle ja sitä pystyi analysoimaan. Ja hän löysi sieltä erilaisia taktiikoita ja muita, mitä oppilaat teki. Mikä siinä on tällä hetkellä puute, on se, että se ei palauta oppilaalle itselleen mitään informaatiota ja ei tue sitä oppimisprosessia. No sitten toinen kuumottava teknologia, joka on vielä enemmän science fictionia, niin on tällä hetkellä tuo näkyvalo internetti, mutta se on tulossa seuraavan
kännykkästandardiin tähän, nyt kun on edetään 4G-aikaa, että ne on jollakin lailla tulossa markkinoille. 5G-yhteyksissä käytetään jo näkyvää valoa. Eli esimerkiksi meikäinen tästä voisi biimata tuohon vaikka pöytään, jos olisi jonkinlainen. Nyt mennään niin kuin hörhöosastolla. Se lukekaa korvat, jos ahistaa. Tästä vaikka semmoinen punaisen valosäteen palauttaisiin tuohon pöytään ja siihen ilmestyisi vaikka tämä näyttö. Mut se on semmoista niin kuin science fictionia, mutta tällä hetkellä on tuota, meillä menossa tuota kansallinen hakemus Tekesille, jossa on aika monen konsortio erilaisia tutkijoita Suomesta. Ja meidän tarkoituksena on saada aikaa semmoinen hanke, missä näkyvalo internettiä hyödynnetään luokkahuoneen vuorovaikutuksessa ja sitten sairaalakontekstissa. Mutta se on science fictionia. Ei siitä enempää teillä palaa sulake, jos te mietitte sitä. Sitten esineiden internetti tarkoittaa ihan sitä, että joka ainoassa aparaatissa on se auton avain tai kohta tulitikku, niin siellä alkaa olemaan tuota jonkinlainen tietokone ja sitten jonkinlainen lyhyen kantaman nettiyhteys. Tuohon vois sanoa semmoisen taas kummallisen esimerkin, että langattoman tietoliikenteen tutkijat kertoi kaupasta, missä on ongelma tuotteiden hävikki, että paketit menee väärään paikkaan. Ne on kehitetty semmoinen pieni tarra, joka keskustelee, jos on vaikka muropaketissa, niin naapurin muropakettien kanssa pienellä langattomalla yhteydellä, ja ei se vielä pöljintä, mitä siihen liittyy. Se kuuntelee se tarra radiolähetteitä, esimerkiksi Radio Suomen merisäätä. Ei sillä tavalla sitä kiinnosta se lähetyksen sisältö, vaan se ottaa tehon siitä radiolähetteestä. Sitä tarraa ei tarvitse koskaan ladata. Se saa sitä radiolähetteestä itsensä sähkö. Mutta tämä on semmoista tuota, niin mennään tuosta oikeaan asiaan. Eli Grand Challenges in Technology Enhanced Learning -kirja on tuommoinen, mikä löytyy kirjaston sähkökirjana. On tuommoinen politiikkapaperi ja tieteellisen kirjan sekoitus. Tuossa sanoo nuo kirjoittajat, Franz Fischer ja kumppanit, jotka on tosi huippututkijoita, niin että tämä kirja soveltuu opettajista aina poliitikkojen kautta tutkijoihin ja päivästä. Mutta tuota, tässä on tiivistettynä yhden noista kirjoittajista niin näkemys, että mitä tämä on tämä haasteet tuossa teknokäytössä oppimisessa. Yksi tuolla on tuo haaste numero 3 on semmoinen, että tuota, miten me saadaan tätä teknologiatuettua oppimista paremmin tuota integroitua opettajan koulutukseen, miten me saadaan kehitettyä uudenlaisia arviointikäytänteitä, esimerkiksi juuri tämmöisiä sähköisiä oppimateriaaleja ja muita, mitkä ottaa hyödyntää paremmin näitä tämmöisiä tabletteja. Ja miten me sitten pystytään luomaan semmoisia laitteita, jotka on muita kuin tämmöisiä kuluttamisen tarkoittaa tabletteja, joilla pienet lapset pystyy jotakin vaikka tämmöisiä tutkivan oppimisen ilmiöitä paremmin tutkimaan. Esimerkiksi jossakin ulkona tuota, jotakin habitaattia, missä kun eliöstö elää jossakin vesilätäkössä. Mä oon nyt tosi huono keksimän lennosta esimerkki. Erilaisia tuota, haasteita. Esimerkiksi tuossa on vastaus tullut tuohon 7 osittain. Tuossa on tuo, meidän täytyisi ymmärtää, kuinka hyvin pienet lapset tuota, miten heidän oppimista olisi tukea, niin MIT:stä tuli juuri nyt syksyllä erittäin hyvin suunniteltu, todella asiantuntijoiden suunnittelema ohjelmointiväline, ei lasten ohjelmointiin, vaan niin, että lapset voivat ohjelmoida. Kokeili sitä varhaiskasvatuksen yliopiston lehtori lapsen tuota, kanssa, kun oli siellä heidän luona touhuamassa, niin asennettiin iPadin se sovellus ja sitten pistettiin 2-4-vuotiaasta koodaamaan. Niin ne otti sieltä semmoisia mukavia ukkeleita ja kohta käveli ympäri ruutua ilman mitään kummempaa opastusta, koska se on niinku kuvakirja. Sitten ne sinne puhuu jotakin puhetta eri hahmoille ja hirveänä nauraa ja rätkättivät siinä. Ja se on suunniteltu 5-7-vuotiaille se ohjelmointiväli. Tässä on video semmoiselle, joita kiinnostaa. Ei katsota sitä nyt, mutta Suomessa interaktiivinen tekniikkakonferenssissa kävi tuota Erik Duval puhumassa oppimisen analytiikasta. YouTubesta löytyy näitä analytiikkavideoita. Se antaa vähän kuvaa siitä, mihin on menossa oppilaiden arviointi. Enää ei tarvitse pelkästään arvioida näin niin kuin ulkokohtaisesti, vaan saa ihan siitä trace-dataa siitä arkisesta toiminnasta, kun meillä on joskus käytössä näitä välineitä. Vallankumouksen uskottaa, että niin kuin tänä päivänä tämä tapahtuu.
No nyt sitten se, mikä tilanne on meillä täällä tänään ja nyt, niin tämän, koko tämä meidän oppimisympäristöskeneessa, eli valtio rakentaa tämmöistä pilviväylää, missä tuota kaikki erilaiset oppimisen välineet ja muut kytkeytyy yhteen, ja tulee semmoinen sisältöpankki, mistä voi hankkia sitten opetuksen tueksi materiaaleja. En pidätä hengitystä tätä odotellessa, mutta tämä vaikuttaa ihan lupa. Sitten Jyväskylän yliopiston proffa Päivi Häkkinen on tehnyt aika kivan luokittelun siitä, että minkälaisia ympäristöjä lapsella tulisi olla. Eli ylipäätänsä tämmöinen yhteisöpalvelu, missä tuota erilaisia verkostoja, huoltajaa, oppia ja muuta. Mutta sitten opiskelijan oma tila, semmoinen niin sanottu henkilökohtainen oppimisympäristö tulisi olla. Ja koululla tietenkin se perinteinen oppimisalusta, mitä me tälläkin kurssilla harjoitellaan hanskaamaan. Sitten on erilaisia sähköisiä oppimateriaaleja ja vapaa-ajan palveluita. Tämä on kohtalaisen rauhallinen. Ja näistä ympäristöistä tosiaan on kolme tasaväkistä kilpailijaa, Googlen ja Microsoftin ja sitten tuota Pedanetin nämä tulokulmat, joita tällä kurssilla sitten tuolla. No, mikä se henkilökohtainen oppimisympäristö sitten voi olla, niin tässä oikealla on ympäristönä Minecraft-peli. Mulla on pari kandin gradun tekijää, jotka tutkii, miten Minecraft-peliä voi hyödyntää tuossa matematiikan opetuksessa. Siellä voi olla vaikka minkälaisia oppisisältöjä. Sitten toinen tuommoinen simppelimpi on tuo Unelmakoulun tämmöinen henkilökohtainen työpöytä, missä tuota voi kasata vaikka minkälaisia sovelluksia. Se, jotka tulee koneelle omilla tunnuksilla, niin siellä sitten ottaa ne palvelut, mitkä itse. Ja sähköistä materiaaleista esimerkiksi eka peli on tuommoinen eriyttävä. Vaikka miten, mutta nyt mennään tuota kaupparatsuhommiin kohta. Eli sitä ennen vaan tämä TPAC framework, niin tämä koostuu siitä, että sulla täytyy olla jonkinlainen tekninen ymmärrys asiasta, miten sovellusta käytetään. Ymmärrys opetettavasta sisällöstä, on se nyt sitten vaikka matematiikkaa tai liikuntaa tai mitä tahansa. Ja sitten ymmärrystä siitä, kuinka tämä sisältö opetetaan näillä välineillä. Eli sitten tulee tuo kummallisen muotoinen kolmio tuo. Eli tämä käytännössä tarkoittaa tämä TPAC-taidot sitä, että teillä täytyy olla näitä kaikkia jonkun verran. Ja tämä on semmoinen, että kun on tuo PREP-hanke meillä täällä tiedekunnassa, niin sitä tullaan jollakin menetelmillä luultavasti myös teiltä mittaamaan tässä aikana. No niin, ja tuo nyt on tuo T-pakki tuolla vaakan tuolla keskellä osittain, koska kovat taidot on sitä sisältöä ja sitten pehmeisin taitoihin kuuluu tuo teknologiaosaaminen ja kuinka opetetaan osaaminen. Ja nyt on tuota aika niin muuntautua pedagogiseksi myyntitykiksi. Eli me ollaan tämmössä isossa myyntinäyttelyssä, jossa kohtaa teidän myyntitiimiä opetusalan edustajat. Eli ryhmänä, joku 4 hengen ryhmä esimerkiksi, niin muodostatte myyntitiimin. Ja tavoitteena on saada myytyä sovelluksia, joita mulla täällä, onko jollakin sakset? Oh, no niin, mä leikkaan sitten samalla, niin saatte tästä. Ja teidän tavoitteena on tosiaan saada myytyä toiselle opiskelijaporukalle